KK:lle saadaan. Huhtala. Ja nyt KK:lle 2-1 tilanne. Huhtala syöttää hyvin ja vielä kerran syötti ja maali. Tuleeko maali? Ei tule. Lähellä on tuo tilanne. Hienosti pelasivat kaverit siinä. Roppo menee karvaamaan kiekkoa. Ja sitten kiekko tulee KK:lle. Tulee laukaus, tulee maali. Hieno homma. Noin sitä pitää. Silloin kun tehdään työmiehen lailla töitä, niin kyllä kiekko joskus onnistutaan sieltä kaivamaan. Sen verran paineen alle joutuu tuossa tilanteessa vierasjoukkue. Tuon KK on erittäin hyvän karvauksen ansiosta. Takaisin Ales, hyvä paikka KK:lle Virtanen. Virtanen yrittää siinä laukausta, laukaus epäonnistuu, uusi paikka ja maali. Hyvin siinä tehdään, eli pojat taistelee, näin on. Näinkö se on Mikko Virtanen, joka tuossa maalin käy tekemässä, Kouvolan oma poika. Mikäs sen makeampaa, 2-0. Virtanen yrittää itse ensin tuossa laukoa, mutta laukaus epäonnistuu. Sitten se KK:lla ei pysy, kyllä se menee Lekille. Petteri Freeman, 24-vuotias pelaaja, pelaa kuitenkin vähän harkitsemattomasti ja näin. KK pitää kiekon hyökkäysalueella ja 3-0 lukevat taululla. Hieno syöttö tuolta siniviivan tuntumasta ja vielä hienompi ohjaus. Eli sanoisi taas, että syöttäjä maali. Santtu Huhtala, ensimmäinen erä. Lekiä vastaan pelattu ja taululla turvallisen tuntunen 3-0 kotijohto. Millainen matsi on ollut tähän asti? En mä tiedä, aloitettiin erä ihan hyvin ja itse asiassa pelattiin koko erää aika hyvää peliä. Ja saatiin tarvittavat maalit siihen ja ei päästy vastustamaan hirveästi vaarallisiin paikkoihin. Ihan hyvä, että jatketaan tästä. Mitä mieltä oot omasta erästä? Yksi maali ja paikka taas olla vähän toiseenkin ainakin. No joo, siinä maalissa kaverit karvasi hienosti kiekko siitä. Ja sitten Pose pelasi mun siihen kesken ja oli aika helppo pistää siitä sisään. Et, ei mitään, koetaan kentäkin jatkaa samanlaista peliä, vaan loppupeli. Sulla on nyt lähtökohtaisesti loppukauden lappu tänne Kouvolaan. Miltä se kuulostaa? Ihan hyvältä. Olen viihtynyt täällä kaiken sen aikaa, mitä täällä on ollut. Ja, ei siinä mitään. Olen viihtynyt kyllä hyvin. Kiitos. 4-0. Onnenkantamoinen oli hyvin lähellä. Sitten tulee jälleen Lekiltä laukaus kohti KK-maalia. Mutta vähän ohi menee jälleen tuo laukaus. Sattuuko siellä KK-maalivahtia? Tuossa tilanteessa näytetään, että vaihto. Järvinen. Tuomari näyttää suoralta kädeltä, että vaihto. Eli Järvinen on loukannut jalkansa. Pahan näköisesti tulee mies tuolta maaliltaan pois. Ja kun muistetaan, että pitkä sairasloma oli jo takana, niin tuo ei hyvältä tunnu. Näette kuvasta, kuinka mies puistelee päätään ja tuskaisen näköisenä pitää ja lähtee tietysti saman tien pois. Se tietää sitä, että Mikko Rämö tulee maalille. Toivotaan nyt, ettei mitään vakavampaa ole Järviselle käynyt. Näette kuvasta, että jalkaansa hän ontuu ja auttamalla mies viedään kentältä pois. En nähnyt tuota tilannetta, oliko se sitten torjuntatilanne vai missä tuo käy. Näette samalla, kun tulee KK:n puolustusalueelta Nickerson. Puolustusalueen Nickerson avaa loistavasti Dininille tuonne hyökkäyspäähän. Näin KK sai nopean hyökkäyksen. Tulee laukaus ja maali! Tuo lähti siitä, että Nickerson oivalsi tilanteen hyvin tuolla pakin paikalla. Katseli jo siitä kiekkoa hakiessaan, että missä omat ovat. Ja pani nopean syötön tuohon keskialueelle. Ja kun Lekin pelaajat vielä haahailivat siinä, katselivat sinne tänne, mitä kellotallu näyttää ja mitä tässä seuraavaksi tehdään, niin KK:han pääsi yllättäen hyökkäykseen. Pieni valelaukaus ja sen jälkeen laukaus. Ja näin ollaan lukemassa 4-0. Samalla hyökkäykseen. Huhtala katselee syöttöä, saa syötön. Hieno paikka KK:lle. Tolppa kilahtaa. Siinä kilahtaa. Toinen susi. Sellaista sattuu. Kiekkoa pitää nyt venäläinen. Sen jälkeen Jyrkkiö laukoo maali. Niin siinä tulee ylivoima maali Lekille, kun 3:24 on pelaamatta. Toista erää, eli 4-1 lukemat Kouvolan jäähallissa. 4-0 olisi ollut paljon mukavampi, mutta 4-1 se nyt vaan on, ei auta mitään. Mikko Virtanen, 2 erää pelattu. Minkälainen matsi on ollut tähän asti? No tuohon tokan erän loppuun kaveri pääsi vähän mukaan, että sitä ennen oli. Ihan hyvin ollaan pelattu. Ihan hyvin ollaan jaksettu painaa. Sä palasit nyt taas kotijäälle tuon pienen liigavisiitin jälkeen. Miltä mestisvauhti on tuntunut? No aika samanlainen vauhti siellä ANSM:ssäkin on. Ei ole mikään muut. Sä pelasit siellä sellaisen 15 peliä, niin minkälainen kokemus se oli? Ja olihan se hieno, että siellä pääsi pelaamaan paljon ja pääsi takaisin siihen pelituntumaan. Ei mitään valittamista. No mitä sitten tuossa viimeisessä erässä nähdään? No jalkaa taas enemmän liikkeelle ja kiekko. Ei munota kiekonkaan tuossa keskialueella. Kiekko on syvää vaan.
kiitos. Kenttäpelaaja enemmän kuin KK:lla, mutta jotain täytyy yrittää siinä KK:lla. Paikka ratkaistu. Lopullisesti Juutilainen laukoo ohi tyhjän maalin. Toki pahasta paikasta uudestaan KK. Ja nyt tehdään tuo maali. Se on Julkusen Olli, joka päättää, että kausi 2012 päätetään viidenteen maaliin ainakin tässä vaiheessa. Olli menee paikalle niin kuin aina menee noihin tilanteeseen ja tällä tuohon tyhjään maaliin. Näin tämä peli on ratkennut. 5 sekuntia jäljellä, kun faniryhmä, KK-faniryhmä taputtaa rytmikkäästi ja toivottaa kiitosta joukkueelle, joka palasi vuoden 2012 viimeisen ottelun. Eli 5-1 voitetaan. Hieno homma. Leki ei ole huono joukkue, mutta KK:lle arvokas 5-1 voitto ja 3 sarjapistettä. En tuossa ryhdy ollenkaan katselemaan tuota sarjatilannetta, mutta oletan, että... Eli me tulemme ääneen ja kuvaan täältä Kouvolan jäähallista ensi vuonna 9. päivä tammikuuta kello 18.30. Se on keskiviikkopäivä. Silloin on ottelu KK Pelitat ja vielä kerran Mestis TV-tiimi Kouvola puolesta. Oikein hyvää uutta vuotta kaikille ja tavataan jääkiekon merkeissä. Moi!